paranet. Jos oot heikko uskossas, ainoa mahdollisuus on mennä tohtorille yksityisesti ja heti. Eksas laitat maksaa, jos kusip niistä on hengis. Paranee myös itsesäälistullut suicidisuudesta. Nyt kiitos. Selvä. Aaton, ooton, sanaton. Johtuukohan tää eikö siis onkohan tää nyt kisavastaus? Muista laittaa aina se sana kisaa siihen viestin alkuun, niin sit tulee ne viestit tänne perille asti. Mitä yhteistä on SM-liigalla ja pokerilla? Kun tosipelit alkavat, niin jokerit jätetään pois. Okei, mistä se jokerit onkaan kotoisin? Mä en muista, mä oon tosi huono tämmöisissä jutuissa. Jalkapallosta mä voin kyllä jutella, mutta jääkiekko ei ole oikein semmonen. Tiedän, että Miika Kiprusov pelaa jossain, mutta en edes tiedä missä joukkueessa. Ja Teemu Selänne ja sitten tää Teemu, mikä se on? Saku Koivu. Kisavastaus. Hippo happo hepuli. Hei Riga, koska meet taas ratsastaan sillä nelijalkaisella metwurstipötkylällä hopoti hopo hei. En oo menossa kyllä millään nelijalkaisella metwurstipötykällä ratsastelemaan lähiaikoina. Pelkäätkö koskaan, että Santtu tulisi oikeasti Helsinkiin? En mä oikeastaan pelkää, en mä tollasia asioita hirveästi pelkääkään, että niin. Täytyy sitten ottaa vaan joku suurikokoinen vahtia siihen rinnalle, jos tuntuu, että tulee pelkotiloja, mutta en mä usko, että mä vähästä säikään. Oi rakas, tuletko vaimokseni? Voi sentään. Olipas se romanttista. Sanotaankohan mulle koskaan noin? Löytyisikö 19-vuotiaalle sporttiselle miehelle Helsingistä vanhempaa seuraa joku 40-vuotias, olisi ihan kiva. Sinne vaan hei viestiä nyt laittamaan vanhemmat miehet ja laittakaa niitä uusia kuvia. 17263 on siis meidän numero tänne ja kuville siis ja on ihan kiva saada välillä uusia kuvia, niin tulee vähän vaihtelua. Siellä on nyt laitettu jotain hölmöjä viestejä, kun tulee huomautus, että emme julkaise rasistisia, uhkaavia, herjaavia, mauttomia viestejä. Ja viestin lähettäjä sitten vastaa ihan itse sitä viestistä, eli jos me joudutaan se poistaa, niin silti tulee ihan sama kustanne sitten tälle viestin hinnalle. Meniköhän tuo lause nyt oikein? No, eiköhän se mennyt ainakin sinne päin. Moikka Riikka, oletko koskaan joutunut kävelemään keppien kanssa? Tämä on tosi tylsää. Terveisin kipsijalka. Oon joutunut, mä tiedän, että se on tosi mälsää. Australiassa mulla oli parikin kertaa kepit. Mulla tästä meni miten te näette tuon mun jalan, mihin sen tulee? Tonne, no ai kauhea, kun oli kaset jalkapahat, enpä mä nyt alkaa esittelemään. Mutta kuitenkin meni jalkapohja repee, siihen tuli mä en voinut kävellä sillä jalalla, niin silloin mulla oli kepit ja se oli tosi ärsyttävää, kun siinä paikassa, missä mä asuin, niin oli paljon ylämäkiä ja sitten olin kepeillä vähän aikaisemmin, siellä kans vuosi sitten suunnilleen, kun tipain Hepaselästä ja sit Heppa vielä hyppäsi sen jalan päälle, siitä on tommonen arpi tossa. Kepit on kyllä, siis kun tuntuu, että ei pääse liikkeelle, mutta hei, hapa kasvaa, jos ei muuta. Kyllä se siitä. Nyt katsot vaan leffoja paljon ja koetat olla syömättä hirveästi liikaa. Rakastellaanko vai raatataanko? Hän elää yhä. Etsin seuraa sinusta 03 alueelta vapaa nainen, ikä 18-48. Olen iältäni 33-vuotias vapaa-mies, terveisin Mise. Tuletko lentämään luudallani? TN. Onpa hauska. Mitä pitäisi tehdä? Tyttöystävä pakkaa tavaroita parisuuden loppuun ja itse ihan rommuna. Hyvä kun töissä jaksaa käydä terukkuin rekkamies 27. Voi sentään. Koita nyt jaksaa siellä. Mitä tähän osaisi sanoa? Elämään kuuluu ala- ja ylämäet ja voi että jaksamisia sinne tosi paljon. Koita saada silti näitä pienet jalkapohjat. No miten mä näen? Miten mun pitää olla? Täällä on ainakin yksi jalkapohja. Hei Riikalle tosisepöhöpöttäjä, milloin sait tarpeeksi? Harrastatko usein rakastelua? No en tarpeeksi. Milloin Tommi tulee kehiin näitä nälkiintyneen olosia kalpeeneita ja lehäviikatella? Eiköhän se Tommi voi kohta tulla teitä moikkaamaan ja Krista tulee hei puolen tunnin päästä.
Kyllä sitten kelpaa, kun ei tarvitse näitä nälkiintyneen oloisia kalpeeneita katella. Riikka, olet rakas. Sun on kauniit sääret. Halliterveisin Japi. No voi kiitos Japi. Namu. Moi öitä, oisko 06-alueelta mies seuraa 30-vuotiaalle naiselle ja hierojaa vailla iältä 23-36. Sinne vaan laittelemaan nyt sitten viestejä, niin hierontaa pääsette harrastamaan. Riikka, älä anna kenenkään lannistaa sinua. Anna hymysi loistaa, vaikka sydän verta vuotais. Niin minäkin yritän, terveisin aikuinen mies. No niin, mä oon aina yrittänytkin, että aina sitä, miten se meneekään se semmonen sanahdus, joka on kyllä vähän kliseinen, että hymyilen läpi kyynelten. Ei siinä ole nyt elämässä varmaan niin suurta pahaa asiaa käynyt, että ei jaksaisi hymyillä. Revi kolttus veks. Nää on vissiin sulle sitten tämmösiä tärkeitä juttuja. Riikka, pitkä käpy, meneeköhän vastaus metsään vaikka päin mäntyä? Apua, nytkö mun pitäisi tietää, että onko kuusessa pitkät kävyt vai männyssä? No eikö ne kuusessa ole ne pitkät kävyt? Riikka. No siellä mun nimeä huudellaan. Voi sentään. Arvatkaa, kun mä äsken vähän ahnehdin. Mä söin 2 sellaista en mä oikein tiedä mitähän niissä on, jotain kirsikkahyytelöä ja jotain suklaata ja vähän vaikka mitään semmosia kerrostorttuja tai miksi niitä nyt vois sanoa. Hei, me saatiin taas tää pelle tänne, onpa kivaa. Ja nyt mulla on vähän semmonen outo olo, kun tuli syötyä niin paljon makeeta melkein tyhjään mahaan. Täytyy käydä jotain sienipastaa tuolla kohta vetää. Hei, nyt alkoi tulla kyllä aika kylmiä viimaa. Mun pitää varmaan vetää jotain päälle täällä takkia. Moi Riikka, mikä on sun yksisarvisnimesi ja minkälainen yksisarvinen haluaisit olla? Terveisin Sinisiipit tulikuu. Voi että, jutellaan niistä yksisarvisista sitten vähän myöhemmin. Mulla ei ole nyt aivan yksisarvisfiilikset tässä, en ole ihan sillä samalla aaltopituudella niidenkaan, mutta haluaisin olla semmonen yksisarvinen, joka tuottaa lähimmäisilleen paljon mielihyvää. Semmonen rakkautta jakava yksisarvinen. Kesällä näkee usein rannalla, varsinkin kun aurinko paistaa, miten suurin osa naisista ei seivaile reisiä. Miten Riikan laita on, seivailetko ja mites käsikarvat, onko paljon? Ei oo käsikarvoja kauhean paljon, kyllä mulla on muutenkin vaaleat karvat. Reisikarvoja kyllä seivailen silloin kun on tarve. Missä on kaikki Rollon gootti-tytöt? Pistäkää viestiä 23-vuotiaalle heavy-miehelle. Sinne nyt vaan rovaniemeläiset goottineidot sitten viestiä laittamaan heavy-pojalle, heavy-miehelle. Hei, voisitko näyttää sun sääriä? Sääri on tuossa. Kerron kun en rakasta enää. Onpa siinä laitettu monta sanaa ovelasti 3 sanaksi. Kävisitkö laskea vähän kameraa? No mä en kyllä oikeastaan viiti kameraa lähteä laskemaan, mutta voiskohan tuo meidän ohjaaja Tommi Pommi, seksipommi, käydä laskeen kameraa nyt katsojan pyynnöstä. Ei kuulu mitään. Riikka on niin kiva katsoa sua. No voi kiva, kun joku tykkää, kun tuolta tulee noita mäkätysviestejäkin. Voisiko kameraa siirtää vähän alemmas? Kiitos. Reisitasolle, please. Tommi! Tommi! Nyt se kuuli. Täällä pyydetään, että jos sä voisit tulla siirtää kameraa vähän alemmas. Nyt Tommi tulee. Olvi, Lärvi, Karpula. Onpa siinä miellyttäviä sanoja. Mun pitää ottaa nyt kyllä vesihörppi. Mulla oikeesti tuli vähän huono olo noista torttusista. Miksi mä menin syömään niitä niin paljon? Heippa, olisiko juttu seuraa 22-vuotiaalle naiselle HML eli
mä luin siitä netistä. Mä haluan lukea tän. No niin, kelpaako siellä nyt kun nostettiin tytsyä vähän ylemmäs? Nyt mä vahingossa kuule vilauttelen täällä, että tää ei oo kauhean hyvä kyllä. Toi on Tommi, se on seksipommi. Tommilla ei oo tänään... Tommilla ei ole ollenkaan alushousuja tänään jalassa. Tommi on kommandona. Voi voi voi. Miksi mä aina lirkuttelen noille homopojille? Kyllä sitä on sitten epätoivonen. Sairaita kaikki MTV3 sivut. Miksi ette laita suoraan otsikoksi piip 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 piip? Täällä on kaikki Rollon goottitytöt. No kuule nyt sinä siellä hevimies, laitahan tuohon deittinumeroon viestiä, niin voit saada kaikki Rollon goottitytöt samalla kärpäsen iskulla, jos nyt noin voi sanoa. Riikka, en tiedä mitä tekisin, kun olisit viekus. Mistä pitäisit käteen, niin ostaisin sinulle sex-ringit. Mikä olisi lempiväri, terveisin Japi? No, musta olisi varmaan aika kivaa, tai sit sellainen semmonen kiiltävä tummansininen. Viiksekkääl Esal 24/6 suonikas ja kestävä. Jahas, niin nämä viikset ilmeisesti sitten kyseessä. Hei, laittakaa uusia kuvia, mä en oo hirveen innoissani tuosta pellestä. Eli 17263 on meidän viestilähetysnumero ja nehän viestit tulee sitten tuohon mun pään yläpuolelle näkyviin. Niin laittakaahan vaan nyt rohkeasti vieksiä tulemaan. Viestiä tulemaan. Hui, kamala kuohuu yli tämä mun vesi. Kuinka usein ajat kainalokarvat? Kuinkahan usein Varmaan 2-3 kertaa viikossa. Viesti on virheellinen. Tarkista viestisi sisältö ja numero, johon viestin lähetit. Selvä. Hei, tahdon tuon palkinnon. Toi on aika hauska. Riikka on 19-vuotias ja haluttais sekstailla sun kans. Mistä tykkäisit? Olet todella kaunis, Riikka. Rami Tampereelta. No voi, kiitos Rami kehuista. Mä kävin itse asiassa pari viikkoa sitten Tampereella. Siellä oli ihan kivaa. Kiva oli. Tommi Muru oli hempeitä nähdä sua, mihin katoasit. Voi aina kaikki villiintyy, kun Tommi tulee ruutuun. Se meni tuonne ohjaamon puolelle, kuule, sillä on tuolla paljon hoidettavia asioita tehtävänä. Ohjaajat ovat kiireisiä miehiä. Ei riitä, nyt vasta alkoi kiinnostaa Nurmijärven panomiestä. Mikäs sitä nurmijärveläistä alkoi kiinnostaa? Kyllä tumma nainen voittaa sinut tyhmä blondi tai punapää mennen tullen stadissa laivareissuilla tummia tytsyjä on mistä kateella, hehe, makunsa kullakin oma. Joo, tyhmä blondi, minä, hyi, pullolla päähän. Joo. Mikä olet horoskoopissa, ihana juontaja? Se ihan oikeesti vaihtelee. Olen välillä oinas ja välillä härkä. Se riippuu ihan, että mistä sitä katsoo. Joissain horoskoopeissa mä olen oinas ja joissakin härkä. Yleensä kuitenkin härkä. On syntynyt 24. niin se vaihtelee tosi paljon riippuen lehdestä, että missä, tai riippuen lähteestä, että missä kuussa sitten olenkaan syntynyt. Miten kisa ratkeaa? Olipas siinä nokkela kysymyksen asettelu. Kisa ratkeaa niin, että voittajaviesti valitaan minun ja Tommin toimesta luultavasti ja voittajalle lähtee sitten, minä huomenna soitan voittajalle, että terve! Nyt kuule, sinulle tulee tuo Juha Tapion CD, että mikäs on sun osoite? On tosiaankin huomenna täällä myös töissä tuohon päiväsaikaan, niin soittelen sitten siinä. Ja jos ette vastaa mulle, niin Mia Tonttu sitten soittaa iltapäivästä uudestaan. Hani, haluan sinua. Ihana. Tommosia romanttisia viestejä te kyllä nyt laitatte, mutta niinhän se kuuluukin, kun deitti-chatti täällä on meneillään, niin silloin kuuluukin olla vähän romantillinen. Oi voi! Huomasin muuten, että tuolla meidän lavasteessa on nyt kyllä virhe. No ei se mitään, kyllä noita kerkeää sitten huomenna aamulla tai yön pimeinä tunteina korjata. Sattuuhan sitä aina.